Hyvää perjantai-iltaa, tervetuloa jälleen kuuman NHL-jääkiekon pariin. Long Islandille otteluun New York Islanders, Los Angeles Kings. Ja tässä sitten vähän faktatietoa illan ottelun taustaksi. Ja ilahduttavasti Jari Kurri siellä NHL:n pistepörssin kärkisijoilla. Jarihan teki viime yönä jo 900 NHL-pisteensä. Nassau Veterans Memorial Coliseum, kuten hienosti tämä Long Islandin jäähallin nimi kuuluu, on ollut tänä vuonna jonkinasteinen murheen kehto kotijoukkueen New York Islandersille, monivuotiselle NHL:n kärkijoukkueelle, kun tässä kuvassa Kingsien Mark Fitzpatrick, uusi tuore maalivahti, juuri 20 vuotta täyttänyt, yllätysveto Kingsien maalilla. Toisessa päässä ei suinkaan yllättäen Kelly Hrudey, New York Islandersien 27-vuotias maalivahti, joka on pelannut erittäin hyvää kautta. Hän on pitänyt joukkuetta pitkälle pystyssä, mutta sitä se ei ole tehnyt. Se on hävinnyt jo 16 ottelua peräkkäin, kun erotuomari, päätuomari Andy Van Hellemond kiekko kädessä, peli käyntiin. Los Angeles Kings sen sijaan elää uutta nousua. Jääkiekkobuumi on Wayne Gretzkyn myötä löytänyt tiensä länsirannikolle. Los Angeles Kings on aivan liigan kärkisijoilla. Se pelaa kovimmassa divisioonassa, kun sitten jo kiekon perään Mike Walsh, numero 53. Uusia miehiä on kovasti New York Islandersin kokoonpanossa. Joukkue vaihtoi juuri tähän otteluun valmentajaa. Penkin päähän tuli Terry Simpsonin tilalle vanha ja legendaarinen, näin voisi sanoa, Al Alger Arbor, joka lopetti valmentamisen 3 vuotta sitten. Hän vei Islandersit 4 peräkkäiseen Stanley Cupiin. On 12-vuotinen NHL-veteraani pelaajana. Vetäytyi vähän jo eläkehommiin. Pelaaja kyky etsintöihin. Nyt kuitenkin Islandersien penkin päässä. Terry Simpson sai lähteä. Islanders teki ratkaisun, vaihtoi valmentajaa eikä ryhtynyt suurisuuntaisiin pelaajavaihtoihin. Katsotaan nyt sitten, mitä tämä vanha noita Arbor tuo kuvaan mukaan. Kings, joka vaihtoi myöskin paitsi pelaajia pelivärejään niin, että se pelaa koko mustissa vieraissa, mustavalkoissa kotona. Ja sitten kiekko jo ja kiekko maalista. Ja sen viimeistelee sinne John Tonelli. John Tonelli, numero 27. Hän tekee avausmaalin ja ottelu on vanhentunut vasta vajaan minuutin. Masentavasti on jälleen alkanut tämäkin Islanders-ottelu. Tonelli tuo kiekon siihen ja se menee Islanders-pelaajan luistimesta. Se menee Reed Larsonin luistimesta kyllä sisään. Reed Larson, joka on tullut tänne Long Islandille, kun kuvassa näytetään Marty McSallia. Marty McSally ei sitä varmastikaan tehnyt. Se meni tuosta Reed Larsonin luistimesta. Reed Larson hän pelasi vielä tämän kauden alussa Edmontonissa. 32-vuotias NHL-veteraani on nyt kuitenkin siirtynyt tänne Long Islandille. Ja sitten Kings tulee jälleen kova laukaus sieltä laidalta. Crossman kiekon perään. Laidlaw tuoli. Islanders hakee tiukasti tasoitusta. Gilbert. Gretzky jäällä. Wayne Gretzky numero 99 tietysti Kingsseissäkin. Vuorostelee useammassakin ketjussa keskushyökkääjänä. Kun sitten rangaistus on tulossa sieltä erotuomari Andy Van Hellemondilla käsi pystyssä. Ja jäähylle lähtee Tom Laidlaw. Laidlaw koukkaa siinä ilmeisesti. Tom Laidlaw, numero 3. Jo 30-vuotias veteraanipuolustaja, hänkin Rangersissa monta vuotta pelannut. Tuli Los Angelesiin Marcel Dionin siirron myötä ja Tom Laidlaw 2 minuutin rangaistus syynä koukkaaminen. Tom Laidlaw 187 senttinen 96 kiloinen puolustaja. Nimenomaan tuollainen puolustava puolustaja ja nyt hän joutuu turvautumaan sääntöjen vastaisiin otteisiin. Tom Laidlaw 2 minuuttia jäähyllä. Aika 1.36 tässä. Tuo tilanne vielä, se on aivan selvä koukku tuonne Gilbertin kainaloon. Eihän siinä itse asiassa kiekkoa yrittänytkään. Hän yritti pysäyttää miestä. Ja NHL:ssä kun nuo maalit edelleenkin, vaikka niiden rakennetta vähän on muutettu, pysyvät vankasti paikallaan, niin Gilbert hän kaatuu siihen maaliverkkoon. Ja nyt sitten Islandersin ylivoimatilanne, kiekko täällä Reed Larsonilla, jonka luistimesta epäonnekkaasti tuo ensimmäinen maali meni sisään. Reed Larson, joka on eräs NHL:n kovimpia ampujia,
Ja nyt hänelle kiekko. Hän pelasi parhaat vuotensa, jos näin voi sanoa, Detroitissa. Ron Duguay, numero 44, yksi noita viimeisiä harvoja mohikaaneja. Sutter on täällä, 21. Sitten siellä on Gilbert. Ja sitten ampuu jo Larson. Kiekko kuitenkin tuonne Islandersien päähän. Huudi pysäyttää sen. Vauhtia haetaan uuteen pakkopeliin. Kuitenkin estämisestä näyttää tuomari jäähyä ja sen saa Islanders. David Volek, tsekkiläispelaaja. David itse asiassa kai pitäisi sanoa, mieshän ei ole englantilainen. David Volek tälle kaudelle New York Islandersiin tullut, ja siellä sitten penkin takana tuo silmälasipäinen Al Arbor ja hänen vieressään kakkosvalmentaja Rick Wilson. Hän on kuitenkin säilyttänyt asemansa, kun David Volek jäähylle. David Volek, joka esiintyi Canada Cupissa, esiintyi myöskin Tsekkoslovakian olympiajoukkueessa viime kaudella. Calgaryssa olympiajoukkueessa, joka epäonnistui varsin pahasti. David Volek, 22-vuotias Sparta Prahan pelaaja. Tällä kaudella siis New York Islandersissa. Ja nyt oikeastaan tekisi mieli sanoa tyypilliseen tsekkiläiseen tyyliin. Tsekithän käyttävät paljon sulkemista, kiekottoman miehen ottamista ylivoimatilanteessa. Monet heidän ylivoimakuvionsa muodostuvat näistä elementeistä. Ja nyt tästä David Volekia rangaistiin. Joukkueet ovat tasalukuiset, kun kiekon kanssa etenee Jeff Norton, joka myöskin oli olympiajoukkueessa. Täällä on erittäin paljon olympiapelaajia jäällä. Alkaen Islandersien puolustaja Kenny Morrowsta, numero 6, ainoasta pelaajasta maailmasta, joka samalla kaudella on voittanut olympiakultaa ja Stanley Cupin. Wayne Gretzky sitten on paitsiossa. Wayne Gretzky, joka todella on tuonut uuden kevään, uuden jääkiekon tulemisen länsirannikolle. Ja niin kuin huomasitte kenties tuosta alussa ohi vilahtaneesta pistepörssitaulukosta, siellähän Los Angeles Kings miehittää noita kärkisijoja varsin vahvasti. Heidän ykkösmiehensä on yllätys ollut keskushyökkäjä Bernie Nichols, numero 9, joka on pitkään pitänyt pistepörssin kärkeä hallussa. Nyt kuitenkin Mario Lemieux otti oman paikkansa, mutta kärki on hyvin tasainen. Siinä pisteen välein ovat Lemieux, Gretzky ja Nichols. Ja kuten totesin, mikä ilahduttavinta, kovaa nousua kärkeen tekee myöskin Jari Kurri tällä hetkellä 6. Ja sitten Gary Nylund. Gary Nylund, eräs kohutuimpia pelaajia NHL:stä. Muutaman vuoden takaa hän oli Toronton ykkösvaraus vuonna 1982. Hän oli eräs parhaita pelaajia, kun Kanada voitti nuorisomaailmanmestaruuden vuonna 1982. Gary Nylund pelasi Torontossa, ei kuitenkaan viihtynyt, siirtyi vapaan agenttina Chicagoon ja nyt sitten Chicagosta aivan muutama päivä sitten Long Islandille vaihdossa, jossa Long Island siirsi Chicagoon puolustajansa Steve Conroydin. Nylund, hän on kookas pelaaja, 190-senttinen puolustava puolustaja, pelaa mielellään fyysistä jääkiekkoa, kovaa peliä, taitava ulottava puolustaja, jonka toivotaan nyt tuovan nimenomaan puolustuspään voimaa tuonne New York Islandersien puolustukseen, joka todella maalivahti Rudya lukuun ottamatta on yskähdellyt pahan kerran tällä kaudella. Nylund, Reed Larson ovat siis tuoreita miehiä. Tässä Robert Forek, Los Angeles Kingsien valmentaja. Tämä epäsovinnaisesti pukeutunut villapaita asuinen valmentaja. On paljon spekuloitu hänen ja Wayne Gretzkyn suhteesta. Robert Forek oli aikanaan pinnalle noustessaan itse asiassa hyvin pitkälle Wayne Gretzkymäinen pelaaja. Hänellä on todella mahtava juniori yliopistoura VHA-liigan alkuvuosina. Robert Forek oli todellinen ihmelapsi ennen Wayne Gretzkyä. Ja nyt on sitten paljon spekuloitu siitä, että miten Robert Forek ja Wayne Gretzky tulevat toimeen hyvin toistaiseksi. Ja sitten jälleen kiekko. Jälleen kiekko Islandersien maalissa. Sen survoo sinne Taylor, Dave Taylor, tämä Gretzkyn ketju. Taylor, Gretzky, Robitaille vie Kingsit jo 2-0 johtoon. Tässä siirto tuonne laidalle. Se tulee palautuskiekko Dave Taylorille, joka survoo sen sisään.
Maalilla oli myöskin Gretzky tuolla takatolpalla aivan vapaana. Katsotaan tuo uudestaan. Dave Taylor, joukkueen kapteeni, sen vanhin pelaaja, 32-vuotias Dave Taylor, Los Angeles Kingsin eräs runkopelaajia monen vuoden ajalta, johtuu kuuluisan 3 kruunun ketjun ajoilta, jolloin Marcel Dion vielä väritti Los Angelesin rivejä. Dave Taylor silloin hänen laidallaan, ja nyt Dave Taylor 2 kertaa NHL:n All-Stars-kentällisinkin valittu pelaaja vie Los Angeles Kingsit jo 2-0 johtoon. Ottelun ensimmäistä erää pelattu 4-22, ja syöttäjähän tuossa oli Bernie Nicholls, numero 9, Bernie Nicholls, joka ampui tuon lyöntilaukauksen. Se tuli ulos ruudista, ja siinä nähtiin tuo Long Islandin, New York Islandersien puolustuksen heikkous. Ei pystytty omaa maalin edustaa siivoamaan riittävän tehokkaasti, ja näin Dave Taylor survoi tuon kiekon sisään, ja numerot jo kotijoukkueelle masentavasti 0-2, kun Raimo Helminen numero 40, Raipe, joka palasi tälle kaudelle ammattilaiskiekkoiluun New York Islanderseihin taistelemassa, taka-ajamassa Raipella kiekko. Hän on pelannut itse asiassa oikeastaan yllättävänkin hyvin tämän alkukauden, sopeutunut mukavasti takaisin NHL-tahtiin, saanut paljon pelitilaa, peliaikaa niin ylivoima kuin alivoimissakin. Ja nytkin siis Helminen numero 40 tuolla jäällä, kun jo sieltä Tonnellin kypärä lentää jäänpintaan. Crossman numero 4, Nylund. Ei saa Islanders-peliä rakennettua Gretzky. Ja sitten lähtee Thomas Wilson nousemaan. Gilbert. Ja sitten on tappelu käynnissä Mick Vukoda, numero 38, Marty McSorley miehet, joilta tällaista odotetaankin. Mick Vukoda ei ole häikäissyt pelillisiä ominaisuuksilla, mutta nyt hän painaa hyvin McSorley jäähän, ja sitten tuomarit ovat jo miehissä kiinni. Tämä on yleinen käytäntö, kun miehet jäähän, silloin tuomarit väliin. Mick Vukoda, numero 38 tässä siis, ja Marty McSorley, jolla oli sama rooli jo Edmontonissa. Hän on kovaotteinen 100-kiloinen, 187-senttinen pelaaja, joka tuli Wayne Gretzkyn myötä itse asiassa osin Gretzkyn taustoja turvaamaan Los Angeles Kingseihin. Mick Vukoda, hän on 22-vuotias, 188-senttinen, 88-kiloinen ruutipakkaus. Viime vuonna hän pelasi Springfieldissä farmisarjoissa vaatimattomasti 375 jäähyminuuttia Mick Vukodalta, eli hänen tekniikkaansa on hyvin pitkälle tuolla nyrkkien päissä. Ja tässä tämä tilanne uudestaan. Vukoda tönii ensin McSorleya, käy uudestaan häneen kiinni. Ja todennäköisesti saattaa olla näin, että tämä on juuri se tehtävä, mihinkä Vukoda on jälleen lähetettykin. Islandersilla ei isommin ole ollut tuollaisia guuneja, tappelijoita jäällä. Wayne Gretzky tavoittelee siellä Tayloria. Ron Duguay on jäällä myöskin Gretzkyn kanssa. Gretzky pelaa kahdessa ketjussa hyökkäällä, sitten Gilbert tavoittelee kiekkoa, mutta helposti katkaisee Los Angeles. Hyvin ponnetonta on Islandersin yritys ollut. Morrow, tuo numero 6 tuolla valkopaitaisessa, tämä olympiavoittaja, Stanley Cup-voittaja, hänellä on ollut kiekko. Ja sitten peli poikki, Wayne Gretzky poistuu jäältä. Wayne Gretzky, joka aiheutti kenties jääkiekkohistorian suurimman kohun Pohjois-Amerikassa siirtyessään Edmontonista Los Angelesiin. Mutta varmasti tuo siirto niin Los Angelesin jääkiekkolle kuin koko pohjois-amerikkalaiselle ammattikiekkolle oli enemmän kuin tarpeen. Peli jälleen käynnissä. Islanders hakee, nousee rauhallisesti. Jeff Norton lyö kiekon tuonne päätyy. Sitten Crossman nousee.
Huono syöttö siinä kuitenkin. Islanders. Uudelleen Volek. Volek ampuu Fitzpatrickista kiekko yli laidan ja siellä on jälleen pientä kahinaa. Siellä ovat Tim Waters, joka myöskin esiintyi Kanadan olympiajoukkoissa viime kaudella. Dave Taylor, Luc Robitaille, Gretzky, koko tämä ketju on NHL:n pistepörssin kärkisijoilla yhtä lailla Bernie Nicholsin kanssa. Eli kaiken kaikkiaan 4 Los Angeles Kingsin pelaajaa on kärki kymmenikossa. Helminen, Mike Krusaniski. Raipe voittaa tuon aloituksen, se menee kuitenkin tuolle Kingseille. 2-0 numerot edelleenkin. Tonelli nousee kiekko Rudylle. Rudy yrittää purkaa se, mutta Kings pitää kiekkoa. Siellä heittäytyvät miehet yksi toisensa jälkeen. Ei oikein vakuuta tuolla Islandersin peli. Kings on hallinnut tätä täysin selvästi. Gretzky kääntää kiekon. Krusaniski. Ja sitten John Tonelli. Kukas muu kuin John Tonelli omassa entisessä kotihallissaan. John Tonelli, joka vietti parhaat vuotensa täällä Long Islandilla. Hän iskee jo 3-0 toinen maali tässä ottelussa. John Tonelli vie Los Angeles Kingsit 3-0 johtoon. Tässä tuo tilanne vielä uudestaan. Krusaniski syöttää ja Tonelli iskee suoraan syötöstä. Hän on tavallaan siellä pidetty. Krusaniski siirto keskelle Jonssonin jalkojen välistä. Ja erittäin huolimattomasti Mick Vukoda pitää miehensä. Ja John Tonelli pääsee iskemään jo toisen maalin tässä ottelussa. Se on hänen kauden 10. maalinsa. Ja numerot jo masentavasti Islandersille 0-3, Kingsille tietysti ilahduttavasti 3-0 paikassa, joka yleensä on ollut Los Angelesille vaikea pelata täällä Long Islandilla. Crossman ja Sutter pääsee katkaisemaan tuon tilanteen. David Volek kiekkomaalille, Fitzpatrick torjuu sen, Crossman ja maali siirtyy. Ja sitten on tulossa samalla rangaistus tässä erään päätteeksi. Ja jäähylle lähtee Los Angelesin pelaaja. Kiinni pitämistä näytti tuomari, se on Wayne McBean, nuori lupaava puolustaja. Wayne McBean, 19-vuotias kaveri, hän jäähylle, syynä kiinni pitäminen. Ja ottelun ensimmäistä erää pelattu 17:02. Wayne McBean, ykkösvaraus vuonna 1987, 188 senttinen, 82 kiloinen, todella kova tulevaisuuden toivo Los Angeles Kingsien puolustuksessa. Ja Raimo Helminen siellä jälleen pyörittämässä Islandersin ylivoimapeliä. Paljon on Raipe todella saanut peliaikaa, luottamusta. Eikä ihme, hän on pelannut hyvin, mutta hyvin ei ole pyörinyt Islandersin ylivoimapeli nytkään. Thomas Jonsson hukkaa kiekon. Bernie Nichols pääsee tykittämään. Ron Duguay hänen kanssaan purkamassa tuota ylivoimaa. Mark Fitzpatrick, 20-vuotias maalivahti, pelannut hyvin tässä ottelussa. Kingsien ongelmat ovat nimenomaan, jos ongelmia jossain on ollut, ne ovat olleet tuolla maalin suulla, kun Fitzpatrick purkaa tuon tilanteen. Kentällä peli on sujunut loistavasti. Helppoja maaleja on silloin tällöin tullut. Nyt kuitenkin Mark Fitzpatrick on hakemassa tuolta vakiopaikkaa tuolta maalin suulta, kun Islanders pitää ylivoimapeliä. Brian Trottier oli siellä kulmassa. Nylund, Lainerhak, Volek siellä toisella puolella, mutta ei saa Sutterkaan sitä. Jerry Nyland pitää, Trottier, Nyland. Jeff Norton toisella puolella, isot puolustajat ovat linjalla ja Nylund tykittää, ampuu ohi. Sutter ja sitten huono syöttö. Huono syöttö, Kings purkaa, Trottier. Takavuosien legenda, joka on ollut aikamoinen pettymys tällä kaudella ja jälleen oli siellä jonkinasteinen tilanne Islandersilla. Krusaniski rauhassa, kiekko tuonne kulmaan, Gretzky. Steve Duchesne, 31 sekuntia tätä erää jäljellä. Sitten otti Brad Dalgarno hyvin kiekon ulos.
Sutter Robitaille siellä kulmassa. Volek menee sinne 3 miestä nyt yhdessä nipussa Islandersilta. Siellä on myöskin Kenny Morrow. Robitaille. Gretzky maalin takana kiertää hyvin, mutta Sutter huolimattomasti jälleen. Sutter purkaa 7 sekuntia. Ja hyvin ajaa erittäin vankasta ja Dean Kennedy miehen laitaan. Duchesne. Ja näin ensimmäinen erä päättyy. Numerot Los Angeles Kings 3, New York Islanders 0. Ja näin on sitten kaikki valmista toisen erän alkuun. Numerot kotijoukkueen kannalta todella masentavat 0-3. Islanders, joka on kulkenut tappiosta tappioon. John Tonnellilla sitten kiekko siinä. John Tonnelli, tämä Los Angeles Kingsin numero 27 veteraanihyökkääjä. 2 maalia jo tässä ottelussa. John Tonnelli, joka oli mukana voittamassa 4 Stanley Cupia täällä Long Islandilla. Pelasi varmasti jääkiekko-uransa upeimmat hetket ja nyt on sitten syöksemässä entistä vanhaa seuraansa entistä suurempaan syöveriin. 0-3. Se on kyllä lukema, josta varmasti Islandersien on vaikea toipua. Kings on hyvä joukkue tällä hetkellä. Se on eräs NHL:n 3-4 parhaasta joukkueesta, kun John Tonnellin leveä selkä jo lähikuvassa. John Tonnelli, joka pelasi pari edellistä kautta hyvällä menestyksellä Calgary Flamesissa, jäi sitten vapaille markkinoille ja sieltä Kingsit hänet nappasivat viime kesänä. Ja nappasivat vielä hyvän miehen. Tonnellihan on 2 maalia siis tässä ottelussa jo tehnyt. Aloitus tuolta Rudin päästä. Aloitukseen vastakkain Bob Carpenter numero 11 ja Wayne Gretzky, joka pelaa siis parissakin ketjussa. Bobby Carpenter, eräs takavuosien suurimpia NHL-lupauksia, hyvä pelaaja edelleenkin. Ensimmäinen amerikkalaispelaaja, muuten siis USA-lainen pelaaja, joka on tehnyt 50 maalia NHL:ssä. Se on tämä numero 11 Bob Carpenter. Hänen kanssaan samassa ketjussa on Mike Allison ja sitten keskellä Wayne Gretzky, joka juuri hyvin karvaa ja katkaisee ja kiekko tuonne perään päätyyn Rudille. Allison perässä, Carpenter ja Gretzky karvaavat. Brad Gardner yrittää nousta kiekon kanssa. En tiedä sitten mihinkä tämä ennen pitkään johtaa tämä, jos Islandersien takertelu jatkuu. Joutuvatko myyntilistalla myöskin suomalaispelaajat. Mikko Mäkelä numero 24. Ei ole kovasti tällä kaudella häikäissyt. Hän pelasi viime vuonna Miksa erinomaisen kauden. Tällä kaudella ei ole kulkenut Mäkelän peli, ei ole kulkenut Islandersien peli. Nyt ensimmäinen merkki sitten oli tuo valmentajan vaihdos. Terry Simpson sai tehdä tilaa, kun Bobby Carpenter poistuu jäältä. Paljon on puhuttu siitä, että itse asiassa syyllisiä ovat. Ja tässä on Bobby Carpenter lähikuvassa. Ed Westfall, hänen suuria idolejaan. Vuonna 1974 Ed Westfall oli silloin suuria tähtiä täällä Long Islandilla. Ja hän antoi sitten pienelle Bobby Carpenterille kuvassa näkyneen muista valokuvan Jeff Norton kiekon perään. Olin sanomassa, että paljon on puhuttu näistä Long Island ja Islandersien tappioiden syistä. On arveltu, että voimakaksikko Bill Torrey, toimitusjohtajana Al Arbor, joka nyt on pannut penkipäähän, nukkuivat ruususen unta, päästivät joukkueen liian vanhaksi sen huippuvuosina ja nyt on sitten pakollinen nuorennus edessä ja tuo nuorennus tulee todennäköisesti vähän liian myöhään. Bernie Nichols, joka on aloittanut tämän kauden todella mahtavasti, 27-vuotias keskushyökkääjä, erinomainen maalintekijä jo tähän saakka, mutta tällä kaudella todella puhjennut hukkaan. Islanders purkaa omasta päästään. Craig Gilbert, Pat LaFontaine on siinä, Miksa Mäkelä on mukana. LaFontaine ja Mäkelä molemmat näitä Islandersien uuden tulemisen nuoria kulmakiviä, mutta eivät kuitenkaan ole vielä tällä kaudella antaneet toivottua puhtia saarelaisten peleihin. Morrow takeltelee pahasti siellä. Nicholskaan ei saa kiekkoa kiinni ja tilanne numerot säilyvät. Los Angeles Kings 3, New York Islanders 0. Pistealoituksessa vastakkain Krusaniski Sutter
Krushelniski, Tonelli, McSorley on tuo Kingsien ketju. Siinä on kokemusta, siinä on nimenomaan voimaa. Valek nousee, David Volek, jolle varmasti kausi on myöskin ollut siinä suhteessa pettymys, että hän uskoo tulevansa NHL-huippujoukkueeseen New York Islanderseihin. Ja joukkue nyt sitten ensimmäisen kerran sitten vuoden 1973 NHL:n hännän huippuna eli huonoimpana joukkueena. Kun Gary Nylundilta erittäin huono syöttö tuonne, kiekko takaisin Nylandille. Hän on kanadalaisittain steady defenseman. Hän ei paljon luistelutaidolla hurmaa. Hänellä on voimaa, kovuutta, mutta ei se paljon nyt auta, kun Krushelniski pyöristää Reed Larson hänen kanssaan siellä puolustuksessa. Ei pysty purkamaan myöskään Volek. Eikä saa oikein Islanders kiekkoa ylös. Sutter. Brad Delgado tavoittelee siinä Volekki ja Volek pääsee ampumaan, mutta helposti purkaa Laidlaw. Gretzky. Tim Borders toisella puolella kiekko kulmaan. Bobby Carpenter kiekon perään sinne, Jeff Norton ottaa sen kuitenkin. Kaksi amerikkalaista siis vastakkain, mutta huono syöttö Jeff Nortonilta. Carpenter toisella puolella. Gretzky, joka viivytteli kuitenkin vähän. Ja sitten pääsee Volek. Kääntää tänne. Crossman nousee. Josh Crossman, joka tuli kesällä Los Angelesiin Pittsburghista, Philadelphiasta tietysti Coriander Crossman, joka oli myöskin Canada Cupissa viime syksynä voittamassa Canada Cupia tuossa ikimustoisessa otteluissa. Neuvostoliittoa vastaan Thomas Jonsson ja menettää. Haparoi pahasti Jonssonkin. Carpenter ampuu ja Taylor siellä, mutta Jonsson painaa hänet sinne kulmaan. Taylor taistelee kuitenkin kiekon. Wayne Gretzky siellä ja erittäin hyvä syöttö tuohon maalille. Crossman nousee, mutta hyvin torjuu Rudy. Lafontaine kiekko perään, mutta Fitzpatrick korjaa sen kulmaan. Mäkelä keskialueella. Tulee alas oma miehensä mukana. Crossman maalille. Gretzky kääntää, pitää kiekkoa erittäin hyvin. Robitaille Crossman maalilla. McBean Gretzkylle. Ja sitten Mäkelä tulee kiekon kanssa. Ja ampuu. Hyvä laukaus Mäkelältä, mutta Fitzpatrick torjuu. Islanders pitää kiekkoa. Trottier ja sitten Trottier jo kaadetaan, hänet vedetään kumoon. Duchesne ilmeisesti on tuo, joka kaataa hänet, ei, vaan se on Wayne McBean. Ainakin häntä näytetään kyllä. Wayne McBean, 19-vuotias lupaus ja Robert Torek otsa kurtussa. Täysin syyttä kotijoukkue, eli hänen oma joukkueensa, ei kotijoukkue, vaan Kings johtaa edelleenkin 3-0, kun Wayne McBean jäähylle. Wayne McBean jäähyn syynä kiinni pitäminen. Ja ottelun toista erää käyty 6-46 ottelunumerot. Tylyt kotijoukkueelle New York Islandersille 0-3, eli 3-0 johdossa on Los Angeles Kings. Ja se naulailee asemiaan tuolla NHL:n sarjataulukoiden kärjessä. Tässä tuo tilanne. Trottier pitää kiekkoa Wayne McBean jälkeen ja hän ottaa syliotteella sitoo jään pintaan. Brian Trottier, eräs noita Islandersien suurien vuosien suuruuksia. Hänkin on ollut melkoinen pettymys tällä kaudella. Ei mies kuitenkaan vielä niin ikäloppuolet kuin David Volekilla kiekko. Volek pitää sitä pääse ampumaan, mutta ei. Ron Duguay jälleen purkamassa tuota alivoimaa, ylivoimaa. Reed Larson. Volek, Larson. Trottier jäällä. Sutter, Trottier, Volek on tuo Islandersin hyökkäyskuvio. Volek pitää kiekkoa, mutta ei tule mitään. Saa kuitenkin sen takaisin. Painaa kiekkoa maalille, mutta hyvin on Fitzpatrick valppaana. Eikä tuosta tule mitään. Duchesne hänen avukseen ja numerot säilyvät. 3-0 johtaa Los Angeles Kings edelleenkin, kun Mark Fitzpatrick, 20-vuotias maalivahti,
tällä kaudella vasta NHL-kuvioihin noussut. Volek nousee hyvin, pääsee ampumaan aika läheltä, mutta hyvin sulkee Fitzpatrick kiekon jalkoihinsa. Ja sitten siihen tulee Duchene hyvin suojaamaan ja tilanne kuivuu kasaan. Ron Duguay, numero 44, eräs noita viimeisiä samuraita, paljaspäisiä kiekkoilijoita. Ron Duguay, joka tuli viime kaudella Los Angelesiin, eräs NHL:n väriläiskiä jo monen vuoden ajalta. Ron Duguay, 31-vuotias, hän on pelannut Rangersissa, Detroitissa, Pittsburghissa. Ja nyt siis Los Angeles Kingsissä Raimo Helminen sitten käynnistämässä Islandersin ylivoimapeliä. Alhaalta hakee Raipe vauhtia. Kiekko sitten päätyy. Mäkelä ja hyvä tilanne. Kyllä Miksalla nyt oli jälleen tuossa maalintekopaikka, mutta ei. Fitzpatrick torjuu sen hyvin haettiin Mäkelä tuolta maalin suulta, mutta. Ja jälleen Mäkelä kiekossa. Kyllä tietysti on näin, kun Luke Robitaille kiekko sitten Helminen nousee. LaFontaine ja Mäkelä täällä valmiina. Tavoitteli LaFontaineia, mutta kiekko Mäkelälle. Mäkelä taakse puolustajalle. Jeff Norton ampuu, mutta hyvin peittää Los Angelesin puolustus. Robitaille. Pitkä kiekko tuonne kulmaan. Thomas Jonsson kiekon perään. Thomas Jonsson, jonka on odotettu ottavan Denis Potvinin mantteli tuollaisena peliä rakentavana, käynnistävänä, kiekko ylöstovana puolustajana, mutta ei ole Thomaskaan oikein noihin mittoihin noussut, ei alkuunkaan tällä kaudella, ja näin on yskähdellyt koko New York Islandersien puolustus, kun Mark Fitzpatrickilla kiekko varmasti hanskassaan. Kolmas erä siis käynnissä, tuossa toisessa erässä ei enää sen kummempia tapahtunut, 0-3 numerot ja maalit. Ja sitten siellä jo ollaan lähes rangaistustakin hakemassa. Trottier kiekko päätyy. Kennedy ei saa purettua kiekkoa, Soolin kiekko perään, sitten Mike Walsh siellä, sitten Trottier. Richard Crum. Fitzpatrick. Duchene kiekko keskialueelle ja sitten siellä tulee Max Soli. Ei kovaa, mutta vankasti. Jeff Norton kiertää omaa maalia, jättää kiekko Jonssonille. Trottier tavoitteli Brad Dalgarno, joka on tullut jäälle. Kiekko kuitenkin keskialueella. Gretzky. Erittäin hyvin harhautus Carpenterilta, mutta helposti poimii Rudy tuon kiekon alas. Dalgarno, mutta ei saa kiekkoa tällä laidalla. Gretzky jälleen. Laidlaw. Sutter taistelee Carpenterin kanssa, mutta Islanders saa kiekon. Norton ottaa kiekon ja toiselle puolelle Volekille. Volek nousee. Volek tavoittelee Wodersia. Delgado ja sitten tulee. Delgado nostaa hyvin Nylundille ja Gary Nylund paikalla. No niin. Katsotaan nyt sitten, nostaako tämä paitsi kotiyleisön seisomaan, nostaako se myöskin sitten Islandersin peliä. Islanders on kuitenkin päässyt peliin mukaan. Gary Nylund. Volek tekee tuolla tiukasti töitä. Sitten Delgado. Ja Nylund täysin vapaana ja hän nousee hyvin tuohon keskelle ja lataa Fitzpatrickin jalkojen välistä. 1-3 kavennuksen. Gary Nylund, ensimmäinen maali New York Islandersin pelipaidassa. Gary Nylund kaventaa ajassa 1.28 ottelun kolmannessa erässä numeroiksi 1-3. Syöttäjät David Volek, Brad Dalgarno. Mikko Mäkelä jälleen hyvin maalilla, mutta Gretzky ottaa kiekon. Katsotaan sitten, sytyttääkö tämä vihdoin tämä maali. Islandersit, Gilbert, LaFontaine. Mäkelää tavoiteltiin, mutta syöttö oli liian pitkä. Ja sitten jo miehet vaihtoon. Kings tulee jälleen. Nichols kiekko päätyy. Taylor. Robitaille. Sutter taistelevat tiukasti. Nichols tulee apuun. Kiekko pysyy tuolla Richard Crum. Wood.
Wood vie kiekkoa päätyyn. Taistelee, mutta kaatuu. Sutter, hyvä syöttö, ja nyt on tullut aivan uutta puhtia Islandersien peliin. Crossman rauhoittaa kuitenkin tilanteen rauhallisesti, ja kovin korkealta ei tule Islandersien karvaus vastaan, ei tietystikään, kun miehet olivat siellä vaihtamassa. Robitaille ja häntä vastassa Vukoda. Morrow, Robitaille, Trottier, Randy Wood, Trottier, Bernie Nichols. Pistepörssikunkku nousee maalille. Katsotaan sitten hänen rystylaukauksensa, mutta siitä ei tule mitään. Norton peittää sen. Norton Jonsson tuolla puolustuksessa. Kiekko keskialueelle. Ja siellä ollaan omalla alueella. Duchesne syöttää McSawlille kiekon. Kun se niski pääsee nousemaan, hänessä Jonsson kiinni ja siitä tulee jäähy. Se on selvä kiinni pitäminen. Thomas Jonsson ottaa jäähyn. 3.36 ottelun kolmatta erää pelattu. Thomas Jonsson, Islandersin ruotsalaispuolustaja, 28-vuotias tällä hetkellä. Hänelle 2 minuutin rangaistus, syynä kiinni pitäminen. Thomas Jonsson, joka on ollut mukana voittamassa 2 noista Islandersin 4 Stanley Cupista. Hän oli Islandersin kakkosvaraus vuonna 1979 olympiapronssia Lake Placidista Ruotsin joukkueessa. Hän on mies, josta on odotettu paljon. Hän on paljon saanut aikaan, mutta ei ole noussut aivan noihin Dennis Potvinin saappaisiin. Eikä täyttänyt paikkaa Islandersien puolustuksen pelirakentajana. Ja nyt hän joutuu turvautumaan sitten sitomiseen. Hyvin toki Jonsson on pelannut, mutta ei kuitenkaan niin hyvin, että joukkueen sija olisi tuolta häntäpäästä noussut. Kurzeniski kiekko päätyy. Tonelli, Kurzeniski, McSawley on tuolla jäällä. Crossman. Ja Islandersilla nyt kokoonpano, jossa Wayne Gretzky pelaa tuolla pointilla puolustajana yhdessä Crossmanin kanssa. Crossman kiekko perään, Gretzky. Tämä Los Angelesin ylivoimakentällä on muuten sikäli mielenkiintoinen, että kaikki nämä kaverit ovat uusia Los Angeles Kingsien paidassa. Kurzeniski, McSawley ja Gretzky pelasivat viime kaudella Edmontonissa, Tonelli Calgaryssä ja Crossman Philadelphiassa. Tonelli taistelee väkivahvana pelaana kiekon, saa sen pidettyä siellä. Larsson, Trottier. Jerry Larsson pitää kiekkoa, Kings vaihtaa kiekko tuonne päätyyn Fitzpatrickille. Nichols hakee kiekkoa. Duchesne. Robitaille, Gretzky. Gretzky välistä Robitaille. Ja maali! Todella mahtava oivallus Wayne Gretzkyltä, tyypillistä taattua Wayne Gretzky tavaramerkkiä. Robitaille jättää tuossa Gretzkylle. Katsotaan tuo hidastuksesta, sitten Gretzky takaisin Robitaillelle. Duchesne ensin tuonne Robitaillelle, hän jättää taakse Gretzkylle. Ja Gretzky näkee Robitaille, joka jatkaa tuonne puolustajien taakse ja painaa kiekon alakulmaan. Kuin kivettyneenä seisoivat siinä kuokkaat puolustajat Reed Larson, Gary Nylund. Ja seisoo koko Islandersien peli. Numerot nyt tylyt 4-1. Ottelun kolmatta erää käyty. 5-0-3 maalintekijä Lucien Robitaille. Syöttäjät Gretzky ja Duchesne. 21 on tuo Robitaillen maalin järjestysnumero. Hänellä siis on 21 maalia tällä kaudella. Randy Wood tuo kiekkoa. Aika merkillinen ratkaisu muuten tuossa. Duchesne saa syötön. Itse asiassa tuo syötön Gretzkylle hän antoi Robitaille, joka jatkoi sitten itse maalille. Eli Robitaille jälleen yksin siellä, hän saa irtokiekon keskialueelle, mutta nyt Ruudi torjuu hyvin. Robitaille, joka äsken teki tuon 4. maalin, Mikko Mäkeläisten kiekko
jo oli sitten yksin läpi, mutta ei tällä kertaa onnistunut. Tuossa nimittäin, jos joku tuosta maalisyötön olisi ansainnut, niin Robitaillehan itse syötti Gretzkille ja sitten teki uudestaan. Eli Robitaille oikeastaan 1+1, kun Duguay painaa kiekon tuonne päätyyn. Rudy, Robitaille perässä. Nichols, Robitaille. Ei tule pitkää kiekkoa, Mark Bergevin painaa miehen sinne laitaan. Kiekko jälleen Rudylla. Randy Wood tuoli. Crossman pitää hyvin kiekkoa. Hän on hyvin sopeutunut Los Angelesiin ja aloittanut kauden erittäin hyvin. Hänellä oli vähän ongelmia tulla toimeen tuolla Philadelphiassa, varsinkin silloin kun McKinnon oli siellä valmentajana, David Volek. Mutta hänen syöttönsä jää Kingsin pelaajiin. Allison, mutta ei saa kiekkoa. Duguay karvaa. Sitten ottaa Gilles Hamel, hän on tullut jäälle numero 8. Uusia miehiä myöskin Kingsissa. Gilles Hamel Buffalossa ja Winnipegissä NHL-menneisyyttä hakenut, kun Bergevin tulee vaarallisesti siihen, hänet taklataan oman maalin eteen, mutta pääsee kuitenkin Islanders nousemaan. Volek nousee, häntä vastassa Crossman. Volek kiertää maalille, mutta Allison ottaa sen ja painaa kiekon tuonne pitkälle Islandersien päähyn. Nylund koskee kiekkoa ja Isinga tuosta on tuloksena pitkä kiekko. Gary Nylund, joka on tehnyt tähän mennessä ainoan Islanders-maalin tässä ottelussa. Numerot 4-1 Los Angeles Kingsille. Gary Nylund, jota äsken tuossa vähän Wayne Gretzky kuljetti kuin vierasta sikaa. Pujotteli miesten jalkojen välistä tuolla syötön Luc Robitaillelle maalille. Ja Robitaille muutti numerot niiksi, mitkä nyt tällä hetkellä ovat ottelun kolmannessa erässä. Tässä muuten tuo äskeisen maalin tekijä Luc Robitaille. Luc Robitaille, 22-vuotias NHL:n parhaana tulokkaana palkittu kaudella 87. 182 senttinen 80-kiloinen kaveri. Muuten varattiin aika myöhään. Hän oli vasta 9. Los Angeles Kingsin varaus kaudella 84. Eli kovin yleisesti eivät hänen kykenetsijät uskoneet, mutta mies on todella saattanut nuo kaikki epäilyt häpeään. Hän on eräs NHL:n ehdottomasti parhaita pelaajia tällä hetkellä. Ja tässä ottelussa siis 1 maali, tuo 4. maali. Delgarno, joka on Islandersien ykkösvarauksia. Islandersilla noita ykkösvarauksia on aika paljon kentällä, mutta tulosta ei oikein tullut syntyvän. Laidlaw tavoitteli Gretzkyä. Nyt siellä ovat muuten Gretzky ja Nichols yhtä aikaa jäällä. Niin 9 kuin 99kin. Kiekko tuolla Los Angelesin päässä tavoiteltiin Trottieria, mutta sitten Nichols ja keskialueella kiekon kanssa kiertelee. Carpenter on mukana siellä, mutta Delgarno ottaa kiekon. Kömpelösti etenee, suhteellisen kookas pelaaja, mutta sitten Kennedy painaa hänet laitaan. Pat LaFontaine on tullut jälleen numero 16, sitten siellä on Gilbert, joka saa nyt kiekon. Tavoitteelle Delgarnoa, mutta kiekko on tuolla maalin kehyksissä. Pelikatko ja numerot säilyvät. 4-1 edelleenkin Los Angeles Kingsin johto. Ottelun kolmannen erän puoliväli alkaa lähestyä. Lähikuvassa jälleen Luc Robitaille, hänen rinnallaan numero 22, joka on Ken Baumgartner. Hän ei ole paljon jäällä jäänyt nyt, ja tässä tuo Robitaille aivan tyhjästä. Yksin on läpi, mutta vetää sitten ohi. Rudy tulee hyvin vastaan, peittää ja ei jätä Robitaillelle tilaa maalintekoon. Islanders pitää kiekkoa. Gilbert, LaFontaine olisi tuolla maalilla. Mäkelä on jäällä. Mutta peli on poikki. Kiinni pitämisestä näyttää tuomari rangaistusta. Steve Duchene on tuo jäähyn saaja. Steve Duchene, puolustaja, kun kuvassa Robbie Torek. Hänen edessään Ron Duguay. Miehet pelasivat muuten yhtä aikaa New York Rangersissa eräässä uransa vaiheessa. Steve Duchene kiinni pitämisestä aika 8.45. 8.45 ottelun kolmatta erää pelattu. Numerot Los Angeles Kings, New York Islanders 4-1. Steve Duchene, jonka kausi on alkanut